Jälleen tulee aloitetta selustaa ja tässä käy puoli väkisin vielä. Maximus Tainio kaivamassa pallo omille, mutta se ei lopulta ihan suostu Oululle jäämään. Taitavasti ottaa Roope Riski pallon mukaansa. Riskillä kauden 8. liigapeli ja syöttö Antoni Olli Sanjalle, joka yrittää uittaa kiekon pallon Callum Wardin vierestä maaliin. Hyvä torjunta Callum Wardilta. Tällaista henkilökohtaista hyvitystä. Aseulu pääsee palloon kiinni keskialueella ja tässä tulee Huhtala. Apuja ei kauheasti ole. Huhtala tulee kuitenkin alueelle ja saa vielä jonkinnäköisen laukauksen aikaan. Nyt tulee hyvä riisto sitten puolesta AC Oululta. Huhtala pääsee etenemään. Tenho jälleen vastassa. Huhtala pelaa tällä kertaa poikittain pallo pompun kautta Rasmus Karjalaiselle. Kofi ottaa pallon väkisin mukaansa. Ja siinä on AC Oulu lähimpänä maalintekoa, mitä on tänään tähän mennessä ollut. Keskityspallot, ne on, menee järjestään Oululle, että pitää päästä lähemmäksi ja syöttää maata pitkin tietyllä alueella, jos haluaa tehdä maali. Nyt Peltolalta hyvännäköinen pallo ja peli onkin heti 1-0. Miro Tenho, Nikka Hojiko johtoo ja tässä myös AC Oulun leiristä tulee jonkinnäköistä protestia ja ollaan sitä mieltä, että Tenho tässä olisi rikkonut. Nyt joka tapauksessa se laatukeskitys tulee ja Miro Tenho käy nikkaamassa pallon sisään Christian Valencian naamaa edestä. Joo, näissä erikoistilanteissa tietysti jo heillä on pituutta, mutta puhuin äsken tuosta, niin kun hyökätään ja siellä ei ole niin kuin näitä isoja toppareita boksissa, niin silloin nämä keskityspallot ovat olleet haastavia Roope Riskin kanssa. Tenho tekee kauden 3. liigamaalinsa. Todella vahvasti hän siellä nousee korkeimmalle ja nyt on sitten mielenkiintoista nähdä uusinta senkin puolesta, että onko siinä nyt jotain tulkinnanvaraa, koska AC Oulu on vahvasti sitä mieltä, että pelin olisi pitänyt jatkua sen vapaa potkulla. Oma silmään näytti, että siinä, no nyt nähdään tästä uudestaan. Tästä lähtee Peltolan keskitys. No, onko siinä vähän kädet korkealla, mutta kyllä mun mielestä tuossa ei ole rikettä, koska kyllä pitää myös hyökkäävän pelaajan. Forström. Tainio. Tainiolta aikainen keskitys Kofille ja nämä ovat kyllä Ashley Kofin palloja, jos mitkä. Vaikea jakson jälkeen AC Oulu hyökkää kerran ja heti on vaarallinen maalipaikka valmis. Hostikka odottaa nyt vähän kantapäillään tätä syöttöä ja sen haistaa Valencia. Karjalainen. Pallas tukee myös hyökkäystä. Pallas tulee alueelle. Matala palloa maali edustalle. Ja sitten on aika vaarallistakin pomppua HJK:n kannalta, kunnes Hämäläinen saa tilanteen purettua. Hostikka pudottaa rinnalla hetemaille ja nyt on Radulovic irti. Lippu näyttäisi pysyvän alhaalla. Radulovic tulee alueelle. Loistava torjunta kuitenkin tähän Wardilta, mutta se ei riitä, koska tilanne jatkuu ja maalintekijänä on Tuomas Ollila. HJK iskee 2-0 juuri kun AC Oululla on ollut hyvä tilaisuus tehdä tasoitusmaali. Olipa hienosti pelattu tilanne. Siinä taisi olla, jos katon oikein, oliko Hostikka, joka tiputti Perpalle ja loistava syöttö linjan taakse Radulovicille, että kyllä HJK tähän, niin kuin, tähän peliin on tullut paljon lisää ja se näkyy, niin kuin, että siellä treenikentällä on kuitenkin ne perusprioriteetit on olemassa. Että halutaan löytää se hyökkäys sieltä keskisektorilta, pudotus ja sitten mennään linjan taakse. Niin todella hienosti pelattu hyökkäys. Tässä ensin Hetemain tarjoilusta Radulovicin läpiajo. Siinä ei vielä osumaan synny, mutta Kuassivi Penisseliltäkin loistava ajatus ja aivoitus. Kuinka hän näkee Ollila ja antaa tarkan syötön Ollilalle. Puoli tyhjä maali eteen. Ollila liukuu pallon sisään. Hienosti. Tuossa niin kuin moni olisi ehkä,
en tiedä mitä olisi tehnyt, mutta moni ei olisi tehnyt just tota, että hienosti malttoja näki ja hieno syöttö siihen. Hämäläinen. Mutta tästä on hyvä niin kuin Oulun lähteä rakentaa näillä asioilla, mitä tänään on nähty, niin tämän ympärille, niin ihan eri mahdollisuudet vielä, että Kuassivi Benissan antaa loistavan pallon ja se on sama kaksikko jälleen. Kuassivi Benissan keskittää, Ollila tekee maalin. Tästähän tulee ihan Atalanta huippukaudet mieleen, kun laita pelaaja keskittää ja toinen laita pelaaja tekee maali. Että aika harvinaista tällainen herkku, että laita pelaajat, toinen syöttää ja toinen tekee niin kuin molemmat, tai kaksi maalia. Niin. Se on, kuvastaa myös Hoikon rohkeutta ja halu olla siellä hyökkäyksessä, saada enemmän pelaajia sinne ja olla täyttämässä tuota boksialuetta useammalla pelaajalla. HJK johtaa 3-0 ja päivän kaikki maalit ovat puolustajien käsialaa. Miro Tenho teki ensimmäisen, Tuomas Ollila kaksi seuraavaa. Olkoonkin, että Tuomas Ollilan rooli on hyvin hyökkäävä, niin yhtä kaikki kaksi maalia laitapakilta tai wingbackilta. Ei ihan joka päivä näe. Ei näe, että viime ottelussa Hoikolla Radu Lovic teki 3 ja tänään on tehnyt puolustajat ne 3. Että, mutta niin kuin olin sanomassa, että tämä vähän vääristää tätä pelin kuvaa mun mielestä, että Hoiko ei ollut kuitenkaan, tai Oulu ei ollut näin huono läheskään, mitä nämä tulokset antaa ymmärtää, että toivottavasti se ei lannista heitä, koska heillä on osaamista ja pelaamalla tunteella ja näin sitoutuneesti, niin kyllä he pystyy vielä pelaamaan niistä ylläloppusarjan paikoista. Radulovic, Hostikka, ja nyt on taas isoja tiloja. Hostikka laukoo vasurillaan, mutta yli maalin. Jollain tavalla tässä nyt tulee myös se fiilis, että konkretisoituu se, ettei ase ollut oikein sieltä penkiltä nyt lisävirtaa ole saanut. Katsotaan, mitä tapahtuu tästä riistosta. Kallinen Ashley Coffeylle. Coffey laukoo ja laukoo kauden 11 maalinsa, joten vasta kun päästiin sanomasta, niin peli on 1-3. Ja joku pieni ohut oljenkorsi tässä täytyy kaikesta huolimatta Oululle vielä antaa. Joo, ja aivan ansaittu maali. Ansaitulle pelaajalle, mutta muutenkin. Oulu on kuitenkin luonut sen verran paikkoja, että tämä olisi ollut vääryys heidän jäädä ilman maalia tässä ottelussa. Taas jälleen kerran, totta kai 3-0 johdat. Tulee semmoista keskittymishäiriö siihen hetkeksi, että Gragalta ei niin hyvä laadukas pallo. Kallinen lukee hyvin tämän syötön ja malttaa kuljettaa lähemmäksi ja sitä kautta saa Kofi vähän enemmän tilaa aikaa tuohon laukaisuun. Mutta hyvin pelattu tilanne heitä Oulu. Maalipörssin kakkoselle tämän kauden 11 täysosuma ja se antaa vielä pienen sauman AC Oululle tavoitella pisteitä tästä ottelusta. Tässä lienee HJK mielenrauha kunnossa, mutta auta armias, jos Oulu keksii tähän toisen maalin jostain, niin sitten puhutaan vähän isommilla kirjaimilla. Nyt vastavuoroisesti kuitenkin sitten HJK:lla paikka palauttaa johtolukemat 3. Hetema ei pitää palloa loppuun asti, mutta laukoo ohi. Pallas nostaa palloa vielä yläkertaan. Suutari, Coffey. Coffey saa vasurin vapaaksi ja laukoo vielä alakulmaa kohti, mutta Mäenpää ottaa vielä yhden laatutorjunnan ja se paketoi tämän pelin. HJK voittaa 3-1 ja vaikka AC Oulu ja päävalmentaja Rauno Ojanen saavat tästä varmasti kyllä ihan eväitä ja tietyillä osa-alueilla myös rohkaisua jatkoa ajatellen, niin kyllä tässä mitä pidemmälle peli vanheni oli aika paljon myös sellaisia rutiinivoiton tunnusmerkkejä HJK:lta. Oulu loi omat paikkansa ja ei ollut pelitapahtumiin nähden vääryys, että sekin tänään yhden maalin teki.